Morjesta, nyt me maistellaan tällaisia Billis-pizzoja, joten maistellaan nämä Billis-pizzat tästä yhdessä, kyllä. Joo, eli mulle laitettiin TikTok-kommentteihin, että mä maistelisin näitä Billis-pizzoja, joten joo. Mä ajattelin tehdä näistä Billis-pizzoista YouTube-videon, koska tää olisi niinku pitkä video, niin tässä olisi nämä kaikki Billis-pizzat, mitä mä löysin, joo. Yes. Ei muuta kuin maistellaan nää tästä nyt, kyllä. Ja eka Billis-pizza, mitä me maistellaan, on tämmönen kuin originaali. Tää on tää alkuperäinen, eli tässä on tää tomaattikastike ja possua. Joo, maistellaan tää ekaksi, kyllä. Tää näyttää tosi hyvältä tää, joo. Kyllä. Joo, ja tässä mulla olisi tää pizza, tällainen aika hienon tällainen. Tää on tällainen paksu ja tällainen aika hienon näköinen ja näyttää tosi herkulliselta, joo. Sit maistellaan, kyllä. Aika pehmeitä tää on kyllä. Tässä on erittäin hyvä koostumus, joo. Tässä on erittäin hyvä tää tomaattikastike maku tässä, joo. Alussa tulee hyvä tomaattikastike maku. Joo, tää on erittäin hyvä mun mielestä, joo. Mutta tässä ei maistu yhtään mikään possu siis. Tässä on vaan mozzarellaa ja tomaattikastiketta, joo. Joo, eli mä laitoin ton pizzan tonne mikroon 2 minuuttia. Tää on erittäin hyvä tämmönen hieno koostumus ja aika pehmeä ja sulaa hyvin suussa tää, joo. Joo, eli mä annan tälle Billis originaalipizzalle 0-5 vaikka 4/5, koska tässä ei ollut yhtään tää possun maku. Tässä oli enemmän tää tomaattikastike maku kuin possu. Ja enemmän tää mozzarella makukin oli tässä, joo. Sitten seuraava, kyllä. Ja sitten seuraava Billis pizza, mitä me maistellaan, on tämmönen kuin Hawaii. Eli tässä on tomaattikastiketta ja possua ja ananasta. Joo, maistellaan tää. Mun mielestä ananas ei sovi pizzaan, mutta saa nähdä, että mitä tää maistuu, kyllä. Yes, joo. Joo, eli tää pizza näyttää tältä. Vois katsoa, mitä tässä sisällä on, joo. Avataan tää pikkasen tosta noin. Joo, siellä on toi perus tomaattikastike löytyy, toi mozzarella löytyy. Ja pikkasen löytyy ananasta tuolla. Löytyy pieni pala ananasta ja tossa vähän jotain juustoa ja tomaattikastike tuolla. Mutta on pikkasen rasvanen. Kattokaa, kun rasvanen tää on. Siis kattokaa, paljon öljy tosta tulee. Joo. Joo, ja ei muuta kuin ääntä kohti, joo. Joo, tässä tulee alussa semmoinen tosi suolainen maku, mikä on hyvä. Sitten sen jälkimaku on semmoinen ananasmaku, joo. Alussa tulee hyvä tomaattikastike maku, semmoinen juustoinen, joo. On tää ihan okei mun mielestä, ei niin hyvä, mutta ihan okei, joo. Joo, mä en siis yleensä tykkää ananaspizzasta, mutta tässä on ihan okei ananasmaku, joo. Ja kattokaa toi maalaus tuolla takana, eikö se olekin hieno? Yes, joo. Joo, eli mä annan tälle Billis Hawaii-pizzalle 0-5 vaikka 3/5, kyllä. Koska tässä edelleen puuttu se possun maku, mikä ei ollut tässä hirveästi, mutta tässä oli enemmän tää ananasmaku ja tomaattikastikemaku ja juustomaku, joo. Sitten seuraava, kyllä. Ja sitten seuraava Billis pizza, mitä meillä on luvassa, eli tämän maku on tällainen kuin pestolicious. Eli tässä on tomaattikastiketta löytyy, pestoa löytyy ja vähän mozzarellaa löytyy, kyllä. Joo, eli täältä se näyttää, että tässä on vähän liikaakin mozzarellaa, tässä on aika tällainen pehmeä, joo. Ja sitten tästä löytyy tällainen tomaattikastike löytyy tuossa alta ja kyllä, katsotaan tämän sisältä, mitä sisältä löytyy. Tää on kyllä tosi kuuma, ai. Joo, aika tollainen vihreä sisältä löytyy ja kyllä, joo, sit maistellaan tää. Tää näyttää tosi mielenkiintoista tää pizza, joo. Aika tollainen vihreä tuolla keskellä, kattokaas toi. Joo, ei voi mitään.
Aika tällainen mozzarellainen. Joo. Ui, tää on kuumaa apua. Yes. Ei muuta kuin ääntä kohti. Mmm. Siis tässä on erittäin hyvä tää tomattikastike maku, mistä mä tykkään paljon, joo. Mutta pestomaku tässä ei oo yhtään. Maistetaan vielä kerran. Joo, eli tässä pizzan palassa ei ollut pestomakua. Maistellaan tää, missä on tää pesto kokonaan tässä, tää vihreä. Joo, mä yritän ottaa kunnon purasun tästä, että maku tulee hyvin, joo. On tosi kuumaa apua. Ai, tää on tosi kuumaa, ai. Joo, maistellaan tää nyt. Joo, nyt tuli tää pestomaku, joo, yllättävän hyvin. Siis tässä on erittäin hyvä tää pestomaku, siis mä tykkään tästä, joo, okei, Joo, eli mä annan tälle Billis Pestoliciosille 0-5 vaikka 4/5 kyllä. Koska tässä oli erittäin hyvä tää tomattikastike maku. Sitten tää pestomakikin oli tosi hyvä tässä, joo. Erittäin hyvä, yes. Sitten seuraava, kyllä. Ja sitten seuraava Billis pizza, mitä me maistellaan, on tämmönen kuin pepperoni. Tää näyttää tosi hyvältä, koska mä rakastan pepperoni-pizzaa itse niin paljon. Joo, tää saattaa olla tosi hyvä tää pepperoni-pizza, yes. Joo, eli tästä löytyy tuttuun tapaan tää tomattikastike löytyy, juustoa löytyy ja pepperoni löytyy, kyllä, joo. Ja täältä se näyttää. Mä haluan katsoa paljonko pepperoni tästä löytyy, tällaisia pieniä pepperonipaloja tässä. Mä haluan katsoa kuinka monta löytyy. Avataas toi. Ja tossa on yksi toinen pieni pala tuolla, tossa. Ja tossa on yksi toinenkin pieni pala. Tää näyttää tosi herkulliselta jo, sit maistellaan, yes sir. Ja kyllä. Joo, ei muuta kuin ääntä kohti, kyllä. Tää on ihan pettymys, tää ei oo niin hyvä, siis tää pepperoni. Siis mä luulin, että pepperoni on hyvä, mutta tää ei oo niin hyvä, ei. Siis tää ei ollut yhtään hyvää tää. Siis mikä tää on? Siis tässä ei ollut yhtään tää hyvää pepperonimaku, mitä mä ajattelin, mutta ei. Sori, mutta mä en oo aina tällainen, mutta joskus tulee tällaisia, että mä tykkään näistä hirveästi, joo. Ei voi mitään. Joo, eli siis mä annan tälle Billis pepperoni-pizzalle 0-5 vaikka 3/5, koska tässä ei ollut yhtään tää pepperonimaku hyvä. Ei. Sitten seuraava, kyllä. No niin, nyt mennään kunnon asiaan. Seuraava Billis pizza, mitä me maistellaan, on tämmönen kuin kebab. Ja toivottavasti tää on hyvää. Toivottavasti ei tule pettymystä tässä kebabissa, kyllä. Sitten maistellaan tää kebab, just näin. No niin, nyt tsekataan tää sisä eka. Avataan tää tälleen. Tää on tosi kuumaa apua. Joo, tossa on vähän tuollaista pientä kebab-palaa tuolla. Tollainen hieno viipale. Avattu noin, näyttää täältä. Tossa on toi tuttuun tapaan toi tomattikastike, tää juusto ja tommonen pieni paprika. Tossa on pikkasen mun mielestä, joo. Ja tää kebab tietenkin, joo. Sit maistellaan tää. Joo, mä unohdin vielä mainita, mitä tän sisältä löytyy. Eli tässä on tää kebappi löytyy. Ja valkoista kebab-kastiketta löytyy. Ja pikkasen juustoakin löytyy, kyllä, joo. Siis mä toivon tän hyvää. Please, oo hyvä. No niin, nyt mennään. Siis miksi mikään liha ei ole yhtään hyvää? Siis mikä tää kebappi edes on? Siis mikä tää on? Tääkö ihan pettymys? Siis tää ei ollutkaan niin hyvä, mitä mä luulin. Joo, maistellaan vielä tää kebappi tästä. Tää on aika pippurinen maku, joo, ei. Sori, jos mä oon näin nirso, mutta ei.
Joo, tässä maistuu alussa semmonen tosi pippuroinen kebappimaku, sit sen jälkeen on semmonen vähän paprikainen maku, ja tää tomaattikastike tulee viimeisenä tää maku, mikä on miinus, joo. Joo, koska tomaatin maku pitää tulla alussa mun mielestä, mikä on tosi hyvä, mutta tässä ei oo tää alussa tää tomaattikastike maku, ei. Voi näitä Billis-pitsoja. Joo, eli mä annan tälle Billis kebab-pizzalle 0-5, vaikka 2/5, kyllä, koska tässä ei ollut yhtään tää kebab-maku, ei. Sitten viimeinen, kyllä. Ja viimeinen, mutta ei vähäisimpänä, meillä olisi tällainen Billis pizza kuin veggie, eli tää on vegaanipizza, ja tän sisältä löytyy makeeta maissia löytyy, paprikaa löytyy, ja mustaa olivia löytyy, mikä on tosi hyvä mun mielestä. Mä tykkään oliveista tosi paljon, joo. Saa nähdä, että miltä tää maistuu tää veggie. Just näin. Ja täältä se näyttää, ja voidaan tsekkaa yhdessä, mitä tän sisältä löytyy. Kyllä. Avataan tää näin. Oitan kuumaa apua. Joo, tossa olisi pikkasen mustaa olivia, maissia löytyy tuolta ja tää perusjuusto tässä löytyy. Ja sitten avataan tää näin kunnolla. Tää on tosi kuuma apua. Ai. Joo, tossa olisi maissia ja tossa vähän paprikaa tossa näkyy. Ja joo, aika tällainen peruspizzan näköinen ja kyllä. Sit maistellaan. Ja ei muuta kuin bon appetito, yes sir. Siis tässä on paljon makua, mikä on tosi hyvä mun mielestä. Siis joo, tää on tosi hyvää. Ai että. Tässä tulee alussa paprikamaku, sit sen jälkeen on semmonen pieni maissi. Joo, Mut ei yhtään oliivi, mutta on tää tosi hyvää ilman oliiveekin myös. Joo, Siis tää maku tanssii mun kielessä tällä hetkellä. Mamma mia. Joo, siis mä ajattelin, että tää vegaanipizza on pahaa, mutta tää ei oo yhtään pahaa, ei. Mä oon siis vähän yllättynyt, että vegaanipizza on parempi kuin toi pepperoni ja toi kebab. Joo. Eli tää vegipizza voitti ton lihan. Kyllä, aika hyvä. Yes. Joo. Joo, eli mä annan tälle Billis vegaanipizzalle 0-5 vaikka 5/5, koska tässä oli erittäin hyvä maku, mistä mä tykkäsin, joo. 5/5, yes sir. Siis oikeesti, siis tää oli erittäin hyvä. Mä yllätyin oikeesti, wow. Yes. Joo, siis eli mun kaikista lemppareista oli nämä 2. Eli tää pesto pizza, mikä tän nimi olikaan. Pestolicious ja tää veggie, eli veganipizza. Tää oli voittaja. Nää oli mun lemppareita, kyllä. Yes. No niin, nää Billis pizza on jo maisteltu. Kiitos kun katsoit tätä videoa. Muista tykätä tästä videosta, muista tilata tätä kanavaa. Ja pistä kommentteja, mitä voisit tästä ensi kerralla. Moikka!